Se kaikki kuskettaa. Tää on ihan tiennyt mihinkä mennään. No niin, sittenhän me ollaan taas valmiita lähtöön. Ei muuta kuin lippu pystyyn ja pirssit paanalle. Tää on keuvia kasvavaisuus. Tää lippu pystyyn 30. Lähtö on lähettäjällä 15. Näin. Tanua. Kujasen Niko siinä huomasi kopsauttanut kaveria takalistoon ja odotti ainakin riittävän kauan. Ja katsotaan kuinka tää lähtee tästä kehittyä. Tuo Valander on 54 kärjessä, niin kuin muistaakseni edelliselläkin kerralla. Ja numero 3 Jaakko Louhi, toisena Lauri Malinen 3. Ja kakkos-kolmospaikan taisteluahan tuossa nyt onkin taas tarjolla. Kärjessä Valander menee niin kovaa kyytiä, ettei saa paljon kaverilla vastaamista. Kolmospaikassa käy aika lämpöisenäkin taistelu. Melkein rinta rinnan pääsuoralla 70. Eli Janne Mäkynen ja Lauri Malinen. Siinä on odotettavissa hyvää taistelua tuosta paikasta. Ja samaten sieltä nousee, heittää haasteen tuohon Kujasen Niko, tällä autolla 17. No katsotaanpas hetki, miten tuo rupeaa homma kehittyy. Ainakin ropisee. Näin siellä sitten Joel Valander, sitten onkin Janne Mäkynen, Lauri Malinen, Eetu Pesonen, Niko Hujanen, Jaakko Louhi, Jyrki Malinen ja Tino Eeriksson. Jaakko Louhi siinä teki hienon ohituksen Hujasen Nikosta. Niko ei kyllä ihan hevillä periksi anna, mutta näin saa tullut hivenen enemmän kyytiä olella Jaakon autossa. Ja ehkä vähän noita ajokilometrejä tässä lajissa enemmän vielä takana. Tiedäpä hänestä. Samalla siellä siitet pölytetään. Kyllä jonkun verran puska pölähti niin sanotusti. Numero 17 osalta. Eetu Pesonen siinä kyseessä. Ei pidä olla tuolle männyn siitepölylle allerginen kuin nostohommissa. Ajettu 3 minuuttia. Valander Mäkynen. 4,3 sekuntia kärjessä eroa. Kolmosella on aika liukasta töppöstä nyt alla. Saattaa olla jotain pientä.
3.40, Valander, Mäkynen, Malinen, Kujanen. Sitten Jyrki Malinen, Jaakko Louhi, Eetu Pesonen ja Tino Eetus. Malisen Laureus taitaa kuulla outo ja kurinoinen. Tai sitten vaan muuten korvat harittaa. Vaan kun tuo Nikon auki, että voi olla. Nikokin se, mistä ne pörinät kuuluu. 4.35 ajettu. Näin, ne olette kaikki maalissa. Joel Valander. Jälleen finaalivoittajana. Janne Mäkynen toisena, sitten Lauri Malinen, Niko Huijari, Jaakko Louhi, Jyrki Malinen, Tino Eriksson ja Eetu Pesonen.